Olavi, Olavi. Vie mattoa vaan. Vie mattoa vaan vasta. Tarkkana vaan, kädet ylhäällä ja kädet toimii. Lyö vastaan heti, kun se lähtee. Lyö vastaan. Ihanaa oli. Vie vaan. Vie vaan. Vie vaan. Vie vaan. Se oli nätti. Nyt sit rauhas pois. Rauhoitat siihen nyt. Voi! Hyvä tulee. Just sieltä kaivat. Selkä vaan. Huutit sisään, huutit sisään. Tänä vaan huutit sisään, noin. Ohitusta heti vaan. Ohitusta vaan. Olkapää paine. Noin. Sait ihan. Sait soutti sit, jos menee käsi sinne sinne. Noin, hyvä. Onko siinä hyvä? Me liittyy. Pasanen heti liittyy. Heti pois sieltä. Töitä vaan, Pasanen. Käännä vähän vasemmalle. Joo, ylös vaan. Kädet heti ylös. Pano pottia, väistä taakse. Oi! Hyvä! Alapottu perään, alapottu perään. Lyö vastaan vaan heti. Kädet ylös, leuka alas. Oi, hyvä! Pottu perään. Vasuria, vasuria, heittele vasuria. Vasuria, vasuria, heitä vasuria. Vasuri. Ai, hyvä, vasuri vastaa. Kapilla vähän härnää. Kädet ylhäällä. Ai, hyvä. Heti alas sieltä perään. Ai. Noin. Vie katsikaa. Taas menee. Saat vahvempi. Kokeile sitoa se käsi just pään yli, jos saat sen kädet. Hyvä positio. Hyvä. Ja heti vastaan. Noin, eteenpäin, noin, vielä alas, vielä alas, vielä alas, vielä alas, vielä alas, vielä alas. Hyvä. Just noin. Aina polve. No niin, rauhas vaan. Käännä sinne, käännä köysiin, käännä kulma, hyvä. Ja matto vaan, vielä matto vaan. Anna. Rauhas vaan hengittelet, ei mitään kiire, rauhas vaan. Voimassa voitat satan olla. Ei. Valtio on väsynyt, se on väsynyt. Hyvä. Käytä vaan Joni lyöntiä tuolla. No, tuot lähtee. Käännä köyky. Hyvä, lyö vastaan, heti vaan. Käännä vaan, käännä vaan. Hyvä. Eikä te kato lyömään kuvaa. Voit käydä taakse ja lyö muutama. Noin, hyvä. Polvi perään. Rannasta ottaa kiinni. Kiva, kaiva, kaiva.
Tämän ottelun voittajan Jyri Kasarin suomalaisiin.